No niin, hyvää päivää mun katsojat. Nyt olisi taas tämän viikkokatsauksen aika tässä. Ja nyt on viikko numero 135, eikö 136? Joo, 136. Tämä viikko nyt oli tällainen, että tämä oli vähän parempi kuin viime viikko ehkä. Mä sain edistettyä jotain projekteja ja tällä viikolla kävi silleen, että mä oon pystynyt myös kirjoittamaan niin kuin kynällä jonkun verran, mitä mä en ole aikaisemmin pystynyt oikein tekemään paljon mitään. Ja mä oon tehnyt silleen, että mä oon istunut niin kuin lattialla ja sitten mä oon kirjoittanut, mulla oli toi mun Parkerin mustekynä toi, mikä maksoi 130, niin mä oon tommosen huomannut, että toi Moleskinen valmistama tommonen, se on vissi koko, onko se niinku XL vai mikä se on, se on pienempi kuin A4, niin se on niinku täydellinen niinku tavallaan just pidettäväksi niinku tavallaan sylissä, niin mä oon sit niinku kirjoittanut silleen. Ja se juttu mä oon niinku ensinnäkin mä saan tässä kirjoa lisää. Mä oon lukenut tätä samaa kirjailijaa, mitä mä luin aikaisemmin, tätä Randy L. Cornia, tämmönen toinen kirja, tämmönen kuin If God Is Good. Niin tää on mielenkiintoinen autori siinä mielessä, että miten tää tavallaan niinku vaikuttaa muhun silleen mun ajatuksiin. Mä oon ajatellut, että mä kyllä luen täältä kaikki näin sen niinku major tavallaan teokset, ja sitten tää on kirjoittanut myös fiktiota, niin mä ajattelen, että sitten on kirjoittanut myös fiktiota, niin mä ajattelin, että vois lukea myös niitä fiktiivisiä juttuja täältä. Tää on tämmönen joku, onks tää joku 460 sivua, mä oon lukenut tästä, mä luin tästä 260 sivua, mä oon lukenut tätä ja mä luin tästä niinku yhden päivän aikaa, jota 200 sivua, tää oli ihan niitä on hyvä juttu ja sille, niin toi vaan pisti mut ajattelee niin asioit ja sit kun mä oon tehnyt kans tosta tota visualisaatioharjoitusta, mistä mä oon puhunut aikaisemminkin, mikä on vähän niinku kirjoittamista käytännössä ilman sanoja tai ilman käsiä silleen, että sä et käytä niinku sanoja, niin sit mä oon niinku vähän niinku yrittänyt yhdistellä niitä konsepteja, mitä mä oon niinku nähnyt siinä visualisaatioharjoituksessa ja sit kans niinku sitten viedä sitä eteenpäin niin käytännössä siinä kirjoittamisessa. Sitten mä oon niin ottanut sen niin semmoiseksi uudeksi tavallaan habitiksi, kun mä oon nyt kehittänyt tuota mun ruokavalioa, vaikka mitenkä mä oon kokeillut vaikka mitä erilaisia juttuja, niin mä otin sen vihko siihen vähän niin kuin, siihen niin viereen, että aina kun mä syön, niin sitten siinä samalla kun mä venailen, että se on kaikki safkat niin jäähtyy ja sitten kun mä sekoittelen niitä kaikkia superfoodeja ja muut, niin sitten mä voin kirjoittaa siinä niinku tavallaan niinku samalla. Että mä niinku ajattelen, että tuo mun käsi on just sellainen, että siellä pystyy ehkä kirjoittamaan joku kaksi sivua ehkä. Ja sitten mä mietin sitä, että tästä on hirveän hyviä ajatuksia niinku tullut niinku viime aikoina siinä. Tai tämän viikon aikana siinä, mutta tämä on ensimmäinen viikko oikeastaan, kun mä oon pystynyt tolleen niin kirjoittamaan niin tavallaan kynällä. Että voi olla, että se asento on aika ergonominen tavallaan loppujen lopuksi, että mä en ole semmoista, niin kuin, se on, siinä ei tarvitse pitää sitä kättä silleen niin ylhäällä, niin jos on pöytä ja muut, että silleen. Sitten mä oon muuten huomannut noista mustekynistä sen, että jos ainakin joistakin, että jos se mustepatruuna laittaa sinne niin kuin tavallaan vaan pelkästään, niin se muste ei oikein niin kuin tavallaan virtaa sieltä välttämättä niin hyvin. Kun taas sitten jos se niin kuin tavallaan niin kuin pesee sen niin kuin tavallaan kärjen ensin, että sinne mustepatruuna sinne menee vähän vettä, niin sitten se, mitä sieltä tulee, niin se on tosi ohutta ensin alkuun, mutta sitten kun se rupeaa, se muuttuu niin kuin tavallaan vähän juoksevammaksi se, niin kuin se muste siinä, niin sillä on helpompi kirjoittaa, sen mä oon huomannut kans silleen. No sit mä oon laittanut noit mun unia ylös kans, mitä mä oon nähnyt.
nähnyt, niin mä oon ne kanssa laittanut ylös. Ja sitten tässä on tullut tehtyä tuon meditoimista ja mä oon nyt kokeillut tämmöistä, että mä oon niinku elänyt ilman niinku silmälaseja. Ja mä oon ruvennut miettimään sitä, että okei, eihän mä pysty tekemään noita maalauksia. Silläkin saattaa olla vaikutus siihen, että nyt mä oon pystynyt kirjoittamaan tuolla mun kädellä jotenkin, kun mä en ole maalannut ollenkaan. Mutta mä rupesin niinku tavalla niinku miettimään sitä, että mulla on ollut henkisesti paljon parempi olo, kun mulla ei ollut silmälaseja. Että niinku silleen, mä en ole myöskään nyt käynyt niinku ulkona käytännössä ollenkaan. Tänään mä kävin kävelemässä nyt niinku yöllä, mutta muuten niin mä en ole käynyt ulkona niinku käytännössä ollenkaan. Tuo oli aika vitu kivuliasta toi käveleminen, että ei tää mun keholla oikeasti pysty tekemään enää mitään tuommoista, mutta kuitenkin katon tässä, että joo, ei tänne ollut jäänyt soimaan tänne mun koneelle mikään biisi, mikä saattaisi kuulua vähän tuossa taustalla. Ei ollut jäänyt, mutta tosiaan niin mä kävin tuossa kävelemässä ja se oli ihan positiivista. Ja sitten mä tulin takas tähän ja söin ja sitten tuosta safkaamisesta pitää sanoa jotain, niin mä oon tosiaan kokeillut kaikenlaisia erilaisia ruokavalioja nyt tuossa. Tosiaan sitten mä liitin tuon kirjoittamisjutun osaksi sitä syömisoperaatiota siinä, niin mä oon kokeillut kaikenlaisia erilaisia ruokavalioita ja tietysti vegaanisia, mutta nyt mä oon niinku safkannut silleen, että niinku lähdin niinku pähkinöitä ja siemeniä ja sitten vihanneksia ja noit superfoodeja ja raakakaakaot. Mä oon juonut aika paljon erilaisia öljyjä ja sit mä oon yrittänyt saada niitä omega-3 aika paljon. Mä huomannut, että siitä on hyötyä ollut just aivotoiminnan kannalta aika paljon kanssa. Toi on yksi aspekti tässä kanssa, jota on tullut kehitettyä. Nyt on tosiaan perjantai taas. Nyt on jo lauantai kyllä, mutta sitten mä oon tässä lukenut myös tämmöistä toista kirjaa kuin The Secret of the Soul, tai tämän William Pullmanin, minkä yhden kirjan luin, niin tässä on näitä out of the body experience, on tosi mielenkiintoista juttu kans tää, mutta tää viikko on ollut noitten unien, tai mä oon vähän niinku kokenut noita variableja kans, että kun mä en ole käynyt tällä viikolla ulkona ollenkaan, niin mä oon huomannut, että mun unet on ehkä muuttunut vähän enemmän niinku tavallaan semmosiksi mundaneiksi, mutta mä oon kyllä nähnyt semmosia ympäristöjä kans, missä mä en oo ite ikin käynyt, että nyt periaatteessa mä just niinku tavallaan yritän ymmärtää sitä, että kuinka paljon se, mitä sä tavallaan näet niinku sen päivän aikana, niin vaikuttaa niinku ne ympäristöt, mitä sä näet, niin vaikuttaa siihen, että minkälaisia ne unet on, että sitä mä yritän niinku tavallaan ymmärtää niinku sitä silleen ja niin, että se on yksi aspekti kanssa tässä. Mikä on ollut mielenkiintoista. Mutta tosiaan toi on ollut mielenkiintoinen. Toi mä varmaan tein tosta kokonaisen video. Mä halusin, että joku toinenkin ihminen, jolla on silmälasit, niin jos jollain toisellakin ihmisellä on tämmöisiä mielenterveysongelmia, niin kokeilisi sitä, että
Et ylipäätänsä mulla on ollut semmoinen, no mulla on oikeasti aika huono näkö, että eihän mä niinku ulkon ollessa, niin kun mä kävin kävelemässä, niin eihän mä käytännössä niinku tavallaan niinku näe yhtään mitään. Tai silleen, että no kyllä mä niinku tavallaan selviin, mutta mä oon huomannut vaan se, että paljon niinku vähemmän niinku tavallaan semmoinen niinku jännittynyt ja stressaantunut olo, kun ei tuosta niin ulkomaalista maailmasta silleen saa niin kuin yhtään mitään irti, sit, kun ei sitä silleen niin kuin näe ollenkaan, että kaikki menee ohi ja kaikki kyltit ja muut, niin ei niitä näe edes lukee ja, lukee ja mitään ei näe silleen. Niin kuin. Mutta se on mulle jo mitä mä niin kuin pystyn lukemaan ilman niin kuin silmälaseja kyllä ja niin kuin kirjoittaa. Että mulla on sen verran kyllä, niin kuin, että mulla ei ole niin kuin sitä semmoista lukunäköä, niin kuin jollain ihmisellä on. Että sitten mä mietin just sitä, että minkälainen ihminen, kun mä ylipäätänsä mietin sitä, että minkälainen ihminen mä olisin ollut, jos mä olisin syntynyt semmoisessa ajassa, jossa ei ollut tämmöisiä niin kuin kaikki näitä juttuja, niin varmaan just joku scribe, tai sitten joku tämmöinen munkki, tai sitten joku ehkä joku sellainen. Luultavasti joku semmoinen, tai sitten joku ehkä joku näkijä, joku ser, en mä tiedä, mutta luultavasti joku semmoinen, joka olisi diilannut näiden henkimaailman juttujen kanssa. Sitten silleen. Ja sitten mä maanantain muistaakseni, olikohan se, eikö se oli viime viikolla, kun mä tein semmoisen hirveän ryyppää videot niin kuin englanniksi. Mä oon vähän tossa englannin kielellä, no sit jos mä oon lukenut nää kirjat, suuri osa mitä mä oon lukenut, niin on ollut englanniksi, mutta sit mä oon yrittänyt vähän muutenkin, mulla on yksi kirja, joka käsittelee englannin kielen taitoa, niin kuin lausumista ja niin kuin tommosia vaikeet sanastoa, niin mä oon sitä kanssa yrittänyt vähän opiskella, mutta se ei nyt ollut niin pääasiassa, mutta mä huomasin vaan sen, että se alkoi sujumaan aika hyvin, kun sitä vaan teki siinä niitä videoita. Luultavasti mä teen aika paljon englanninkielisiä videoita nyt jatkossa, mutta nyt mä oon kanssa kyllä saanut tehtyä noita ideoita, jotka vois olla vähän niin kuin suomenkielistä niin kuin kontenttia sitten tuohon mun vihkoon, että silleen. Et se oli just vähän hankalaa just tässä YouTubessa, kun ei ole voinut niinku tavallaan tehdä niitä ideoita enää niinku kirjoittamaan, niin on joutunut keksiä vähän uudenlaisia kaikkia luovia tapoja. Mutta nyt se on onnistunut se kirjoittaminen vähän paremmin, mutta siis toi käsi on kyllä sellainen, että siinä rupeaa tuntuu, jos on joku kaksi sivua kirjoittanut, niin rupeaa tuntuu silleen, että se ei niinku tavallaan se liittyy ehkä jotenkin siihen puristamiseen. Että sit mä oon yrittänyt minimoida kaiken muun tekemisen pois, että sit mä oon vaan omassa tietysti syönyt ja muuta, mutta kaikki muu semmonen, niin mä en oo sit tehnyt mitään muuttoa, vaan semmoa kädellä oikeastaan. Sit eli se on aika positiivista sitten. Et mä oon sitä miettinyt tässä semmoista, mä puhuin joskus sillä tavalla siinä ehkä alkukeväästä, mulla oli niitä kun mä kävin kävelemässä silleen, että mä olin paastunut hirveästi. Mulla oli viime viikko oli silleen, että multa lähti painoa jonkun verran, mä painoin joku 58, nyt mä painoin joku 60 taas, tai ehkä joku 61. Et nyt on silleen, että mä vähän pulkkaan tässä, koska mä huomasin, että multa ehkä oli niin kuin kadonnut jonkun verran, niin kuin, tai en mä osaa sanoa, mutta mä huomasin, että tämä ei ole ehkä tervettynyt. Mä yritän nyt vähän pulkata, mutta sit kohta taas, mä rupean tekemään taas noita tommosia paastoamisjuttuja sitten, mut niin. Mutta se mä vaan tavallaan tajuu, että jos semmoista tekee, niin on melkein mahdollista saada niinku melkein mitään aikaiseksi, että on hankalaa niinku esimerkiksi lukea edes mitään, kun se vaatii jo jonkun verran, niinku, että se on enemmän vaan sitten semmoista, niinku, semmoista olemista, mutta
sitten tosiaan mä oon tuota visualisaatiojuttua tehnyt nyt ehkä, kun mä sen keksin siinä, just, se on just toira kirjailija, tuo Randy Alcorn, mistä mä keksin sen, ja mä oon tehnyt sitä tähän mennessä jotain 70 tuntia nyt sitten, ja ei siitä nyt oo ihan hirveän kauan, kun mä sen luin sen, varmaan 3 kuukautta tai jotain, että se on ollut tosi mielenkiintoista. Ja mä oon nyt niin kuin jatkanut sitä, mutta mä huomaan se, että sitä on aika vaikea tehdä silleen niin kuin yli 2 tuntia päivässä. Se vaatii aika paljon. Vaatii aika paljon silleen aivotoiminnalta. Mä siinä kehitin semmoisen oman niin kuin, no tavallaan semmoisen ehkä jonkun tietynlaisen semmoisen niin kuin semmoisen paikan, jossa mä voin niin kuin miettiä näitä kaikkia asioita. Ja mä tein semmoisen tavallaan semmoisen tilan sinne, jossa mä tulin ajatelleeksi tämmöistä kysymystä, että kun mä tosiaan sen keväällä, niin mä puhuin noista kaikista alieneista ja muistutuista, mitkä on enemmän niin kuin ulkopuolisessa maailmassa. Mä rupesin miettimään niin kuin alienien kontteria ylipäätänsä. Ja mä rupesin miettimään tämmöistä kysymystä, että onko ne välttämättä semmoisia juttuja, jotka on niin kuin ulkopuolisessa maailmassa. Että onko ne välttämättä sellaisia, jotka tapahtuu niin kuin tuolla jossain ulkopuolella. Vai sitten, että olisiko mahdollista jotenkin silleen, että tämä on vitun hankala selittää, mutta se, että mitä mä kirjoitin, se oli about tälleen, että mä loin semmoisen niin kuin mun mielessä, siis pelkästään sen visualisaation avulla, mä loin semmoisen vähän niin kuin rakennuksen, jossa sen rakennuksen tarkoitus oli periaatteessa vaan simuloida niin kuin, tai luoda semmoinen paikka, missä voi niin kuin simuloida erilaisia niin kuin tietoisuuksia tai niin kuin mieliä. Ja rupesin miettimään just sitä, että olisiko ihmistietoisuuden niin kuin sisällä mahdollista simuloida jotain toisia niin kuin tietoisuuksia. Että mä rupesin miettimään tämmöistä niin aika diippiä kysymystä. Mä en ole ikinä kuullut, että kukaan noissa alien piireissä esimerkiksi selittäisi tätä tälleen, mutta ei olisi edes ajatellut tämmöistä. Tämä on ihan mun oma originaali ajatus, mutta tietysti voi olla, että joku on sanonut tälleen, eihän sitä tiedä, mutta mulle vaan tuli tämmöinen ajatus, että mitä jos se ei olekaan silleen, että tuommoisia kontakteja kannattaa niinku etsiä niinku tuolta ulkopuolisesta maailmasta. Vaan mitä jos se onkin silleen, että ihmismielen niinku sisällä olisi mahdollista niinku periaatteessa simuloida jonkun tämmöisen niinku toisenlaisen olennon periaatteessa niinku tietoisuutta tai niinku mieltä. Niinku tavallaan siinä mielessä, että jos olisi tämmöinen niinku tietynlainen niinku kysymys niinku, yhteydestä ja sitten niinku simulaatiosta, niin mä ajattelen silleen, että simulaatiossa on semmoinen tietynlainen puoli, että jos on joku hirveä pitkä etäisyys, kun yleensä sanotaan just silleen, että tämmöiset kaikki alien jutut on sen takia aika mahdottomia, koska avaruudessa etäisyydet on niin pitkiä. Tai silleen, tai että me ei välttämättä voitaisiin, niin kuin, mitä me ei ymmärretä sitä, että miten, niin kuin, kuinka kauas pitäisi mennä, että voisi löytää jotain tämmöistä älyllistä elämää. Mutta sitten mä mietin tälleen, että jos tämä olisi mahdollista, niin periaatteessa sillä etäisyydellä ei olisi niin merkitystä. Siis siinä mielessä, että simulaatiohan käytännössä tarkoittaa sitä, että me ymmärretään jotain asiaa niin hyvin, että meillä on semmoinen kuva siitä,
jota me voidaan niinku suorittaa, mikä tekee sitten sen, että me ei vaadita mitään yhteyttä periaatteessa sinne. Me ei vaadita mitään yhteyttä sinne, missä, mitä me yritetään niinku simuloida. Et jos me esimerkiksi yritettäisiin meidän omassa tajunnassa tai sitten jossain muussa jutussa, niin simuloida vaikka niinku tota... Niin kuin ekan mä rupesin miettimään tätä niin kuin eläinten kautta, että olisiko ihmisen mahdollista niin kuin tehdä niin kuin simuloida niin kuin jonkun eläimen tajuntaa. Mä rupesin just miettimään sitä, mitä mä itse teen tällä hetkellä. Ja mä mietin sitä, että jos sitä katsoisi ulkopuolelta, niin ei nyt yhtään edes tajuisi, että mä teen jotain sellaista niin kuin mun mielessä. Ja sitten kun eläimetkin on monesti sellaisia, on niitä kaikki sellaisia, jotka vaan nököttää. Ja mä mietin sitä, että en niistäkään välttämättä oikein tajua, että mitä ne niinku ehkä tekee. Että voi olla, että ne suorittaa hyvinkin monimutkaisia juttuja niiden niinku tavallaan tajunnassa. Mutta sitä on mahdoton niinku tavallaan tajuta niinku ulkopuolelta käsin. Ei sitä tiedä. Niin tota, mä rupesin eka miettimään sitä niinku eläinten kannalta. Että olisiko ihmisen mahdollisuus niinku tavallaan... niin kuin kokea tämmöisiä, niin kuin, että minkälainen on jonkun tavallaan toisen olennon niin kuin mieli. Niin kuin siis siinä mielessä, että ihmistenkin mielet on niin kuin erilaisia, mutta mietin sitä, että okei, eläinten mielet on saletista kanssa aika erilaisia, mutta sitten entä sitten niin kuin joidenkin avaruusolentojen mielet sitten, tai jotenkin tämmöisten avaruuden asukkien mielet. Ja siinä mielessä mä mietin sitä, että voi olla, että tota, kun mä sanoin siitä, että mä rupesin miettimään sitä, että onko jos mitä järkeä etsiä tämmöisiä alien yhteyksiä ja kontakteja niin kuin ulkopuolisesta maailmasta, vai pitäisikö niitä enemmän etsiä niin kuin tavallaan, niin kuin sieltä, niin kuin tavallaan siitä mielestä, että mitä jos nämä tavallaan enemmän tämmöiset niin kuin yli, fyysiset jutut ja muut, kaikki tämmöiset spirituaaliset jutut, niin mitä jos nämä onkin yhteydessä sun periaatteessa sun niin kuin mielen niin kuin kautta sille. Ja sit mä mietin kanssa siitä, kun mä just puhuin tuosta, että simulaatiossa periaatteessa sun ei tarvitsisi, niin kuin, sulle ei tarvitse olla yhteydessä siihen, mitä se simulaatio, se perustuu niin kuin enemmän niin kuin tavallaan muistiin, että joskus aikaisemmin me ollaan tehty tämmöisiä havaintoja, jotain tämmöisiä havaintoja, että se, jos ajatellaan, niin tota, simulaatio niin on periaatteessa niin kuin semmoinen tietynlainen, että jos miettii, niin se on semmoinen tietynlainen niin kuin just, niin kuin esiaste niin kuin kuolemattomuuteen, että kun jos on olento, jotka vaatii toisiinsa niin kuin tavallaan yhteyden jotain kautta, niin se tarkoittaa sitä, että ne olennot on niinku tavallaan kuolevaisia automaattisesti sen takia, koska ne ei voi ilman sitä yhteyttä niinku tavallaan, niinku, ne ei selvi ilman sitä. Mutta sitten taas tota, jos on niinku tällaista, niin sit sitä ei niinku tarvita, ymmärrätte. Ehkä mitä mä meinaan, tää on aika monimutkaista, mutta silleen mä rupesin miettimään. Ja tota, se ajatus, niin mä en, se synty siitä, kun mä visualisoin sitä tilaa. Mä nyt en jaksa tässä selittää sitä, mutta mä oon käytännössä rakentamaan kuunnellut sitä Truth Seeker 5, sitä As Above, So Below, missä on semmoinen skifi-teema. Mä oon rakentanut vähän niin kuin semmoista kehityskeskusta, jossa mä oon suorittanut kaikenlaisia tämmöisiä erilaisia niin kuin tavallaan tietoisuus, niin kuin ehkä jotain semmoisia. No mä oon rakennuttanut kaikenlaisia simulaatioita, joiden kautta mä oon miettinyt niin kuin sitä, että minkälaista elämää mä haluaisin esim. Elää, mutta tää oli ihan uusi juttu mulle, kun mä rupesin miettimään sitä, että mitkä on mun oman mielen, niin kuin ne tavallaan, niin kuin ne, että mitä kaikkea sillä voisi tavallaan tehdä. Että tota, kun sen mä oon huomannut, että kun mun oma keho on tavallaan muuttunut, niin mun mielikin on tavallaan silleen niin kuin muuttunut. Tai että mä oon niin kuin tavallaan saanut erilaisia kapasiteetteja niin kuin avattua silleen mun mielestä sen takia, koska mun oma keho on niin kuin muuttunut silleen.
niin kuin kaiken sen ansiosta mitä mä oon, niin kuin, miten mä oon niin kuin, tavallaan elänyt. Niin mä mietin, että nämä on tietysti yhteydessä jotenkin. Mutta niin kuin ymmärrätte, että mikä mieli oikeastaan on, niin mieli on periaatteessa, se liittyy niin kuin yhteyteen siinä mielessä, että jos on kaksi olentoa, jotka on niin kuin yhteydessä toisiinsa, niin kummallakin on silti niin kuin tavallaan niin kuin oma mielensä. Kun taas sitten, jos on niin kuin kaksi olentoa, jotka ei ole yhteydessä toisiinsa, mutta ne niin kuin jotain kautta niin kuin niillä on joku semmoinen, niillä on jotain kautta niin kuin semmoinen mahdollisuus niin kuin periaatteessa simuloida sitä toisen olennon niin kuin periaatteessa mieltä, niin silloin periaatteessa tilanne olisi niin kuin tavallaan ihan erilainen. Voisi ajatella just silleen, että ne olennot vois olla niin kuin periaatteessa maailmankaikkeuden silleen, niin kuin äärilaidoilla, ja se ei niin kuin haittaisi mitään siinä tilanteessa. Toisella puolella sitä maailmankaikkea, että se on vitu hankala selittää, mutta ymmärrätte, että se ei haittaisi, koska siinä ei ole niin kuin mitään semmoista, ne ei tarvii sitä semmoista samanlaista niin kuin yhteyttä kuin semmoiset olennot, joilla on niin kuin periaatteessa joku mieli. Eli niin kuin yhteys ja mieli ja yhteys on vähän niin kuin yksi ja vähän niin kuin sama asia käytännössä. Kun taas sitten tämä, mistä puhun, niin tämä on enemmän semmoinen, niin kuin, jossa tämmöisiä erilaisia mieliä voitaisiin niin kuin tavallaan niin kuin suorittaa. Sitä mä just tavallaan mietin, että voinko mä suorittaa mun omassa mielessä niin kuin tavallaan toisia erilaisia niin kuin mieliä. Että onko se niin kuin tavallaan mahdollista, että voinko mä niin kuin tavallaan niin kuin fragmentoida sitä silleen. Tai kun mä uskon, että se ei ole niin kuin sillä ihmisen niinku se mä uskon, että se ei ole sillä ihmisen niinku aivojen tasolla mitenkään mahdotonta. Et mä ajattelen, että se on enemmän niinku tämmönen keho niinku tavallaan kysymys. Se on enemmän tämmönen tavallaan niinku keho niinku kysymys ehkä sitten. Tai en tiedä, en mä osaa sanoa, mutta mut joo, tää voisi olla niinku tosi mielenkiintoinen. Siis meinaa niinku lähden sitä, että tässä olisi kysymys vähän niinku semmoisesta, että sä et voisi niinku tavallaan tietää sitä, että minkä niinku näköinen tai minkälainen joku avaruusolento on. Voi olla, että ne on minkään näköisiä. Et voi olla, että ne on niinku semmoisia yliaistillisia. Mutta mietin just sitä, että onko mahdollista, että on jotain mieliä, jotka niinku käytännössä on niinku, ei ole silleen niinku lokaalisti missään kehossa. Onko se mahdollista? Ihminenhän on varmaan sellainen, että tätä nyt ei tiedä, mutta luultavasti tämä käsitys ylipäätänsä mielestä niin on vähän semmoinen, että se niinku riippuu aika paljon siitä, niin kuin sitä ajoneuvosta, mihin se mieli on, niin vähän niin kuin, että miten sitten sanoisin, että jos se ajoneuvo on tietynlainen, niin kuin sillä, että tässä ajoneuvossa on kaksi kättä ja kaksi jalkaa, ja sitten se korvat ja tämmöiset silmät, niin se mieli on sitä kautta niin kuin tavallaan tietynlainen, kun taas sitten, jos se on niinku erilainen, että sit puuttuu jotain tai se on niinku ylipäätänsä niinku tavallaan erilainen, niin sitten se mielikin se muuttuu niinku eri, tai se on niinku automaattisesti sit tavallaan erilainen. Elikkä niin mä oon selittänyt analogian kanssa joskus aikaisemmin, että jos meillä on tavallaan niinku vettä ja sitten on niinku reikiä jossain semmoisessa niinku levyssä tai jossain, niin jos sitä vettä kaataa sieltä, niin se valuu niin kuin itsestään, niin se tavallaan löytää. Mutta sitten se ei niin kuin vaadi mitään älyä, että se löytää. Se vaan niin kuin tapahtuu niin kuin tavallaan luonnon niin kuin niiden voimien
niin kuin avustuksella. Niin sama juttu on niin kuin ehkä tavallaan tässä, että se mieli on niin kuin tavallaan semmoinen, että jos se laittaa jonkin tietynlaiseen tämmöiseen niin kuin konteineriin, niin se muuttuu tietynlaiseksi kanssa. Niin mä jotenkin ajattelen ehkä tässä vaiheessa. Joten mä niinku tavallaan tässä niinku mietin tämmöistä, että tämä on silleen skifiä. Tästä varmaan syntyy, niinku, että mä ajattelen, että tässä on tosi hyviä elementtejä, mitä mä ajattelin paljon jossain vaiheessa. Niinku, mutta mä en osannut ajatella sitä silloin ehkä tälleen. Tämä on niin epätavallinen juttu, mitä mä selitin äsken, että mä en ole ikinä kuullut tätä missään skifi-kirjassa, enkä mä oon kuullut, että kuka ajattelisi tätä tälleen. Että tää on ihan niin kuin, mä itse päädyin näihin ajatuksiin, mutta joo, niin mä luultavasti teen tosta aiheesta kokonaan niin kuin tommosen videon. Joo, tämmöistä mä oon tällä viikolla sitten niinku tavallaan täällä mietiskellä tätä tehnyt. Mut joo, sit mä oon miettinyt sitä just noista silmälaseista kanssa, että miten noi niinku vaikuttaa ylipäätänsä niinku tavallaan, että onks noit pitänyt miten tavallaan niinku terveellistä edes, että et kun mä oon huomannut sen, että mulla on ollut tietyllä tapaa paljon parempi olo, kun mä en ole niinku niitä pitänyt, että mä pystyn niinku toimimaan oikeassa maailmassa niinku, tai ulkopuolisessa maailmassa, mutta kun mä oon tässä kotona vaan käytännössä koko ajan, niin ihan hyvin mä oon silleen selviytynyt kuitenkin, että joutuu keskittyä vähän tarkemmin, että joutuu keskittyä vähän tarkemmin ja silleen, mutta ihan hyvin toi, mä oon silti selvinnyt tässä, että mutta mä sen mä oon just huomannut, että miten mun mieli on muuttunut, just tavallaan silleen, että mä en niinku oikein kiinnitä huomiota enää paljon mitenkään niinku ulkopuoliseen maailmaan, just sen takia, kun en mä näe siellä melkein mitään, että en mä pysty oikein erottamaan mitään, että mulla on niin huono näkö, että jos mä katson tätä kameraakin, mikä on melkein mun edessä, niin sekin on aika sumea. Niin kyllä. Nyt yksi juttu mitä mä oon miettinyt, jos pikkusen puhun näistä materiaalista, niin mä jossain vaiheessa mä luultavasti yritän samalla kertaa niin saada itselleen, niin mä katsoin, että tää Rode valmistaa semmoista kameramikrofonia, joka maksaa joku 600 euroa se kameramikrofoni. Mä yritän jossain vaiheessa saada tähän kameraan semmoisen mikrofonin ja sit mä yritän ostaa paremmat nappikuulokkeet se kanssa samalla niin kuin, vähän niin kuin tähän projektin kanssa. Mut se on vaan tommonen materiaalinen juttu sitten. Mut muuten niin tässähän tää on mennyt. Tää kesäkuu on ollut vähän semmonen, että vähän vähemmän on ehkä tullut noita tunteja. Ehkä tohon ajanlaskenta juttu kuin edellisessä kuussa, mutta ei se nyt haittaa niin paljon ja tässä on ylipäätänsä tänään esimerkiksi, tämä oli ehkä ensimmäinen päivä tästä kesästä, kun mulla oli oikeasti sellainen fiilis, että okei, tämä huoneessa alkaa olla oikeasti aika kuuma, että täällä oikeasti oli aika kuuma tänään, että sitten mä kävin just tuossa yöllä vähän kävelemässä ja suihkus pitkästä aikaa, kun mä en ollut käynyt johonkin kolmeen viikkoon suihkussa, että mä oon kyllä liikkunut tässä mitenkään, niin silleen se on vähän semmoinen, se aina jää. No joo, tämmöistä.
Mutta joo, musta tuntuu, että mä teen tosta aiheesta niin kuin ensiksi nyt pelkän semmoisen audiovideon. Ja sitten sen jälkeen niin mä teen siitä kans englanniksi. Mä tuosta englanninkielisestä videokuvaamisesta voisin sanoa, että se on tosi hauskaa kyllä, mutta mulla on paljon videoita semmoisia hyviä, jotka mä voisin ehkä niin kuin kääntää englanniksi nyt, kun mun on vaikea tehdä niin kuin uutta kontenttia. Ja sitten mä oon ajatellut silleen, että mä teen semmoisen säännön, että jos mä luen jonkun näistä kirjoista niin kuin kahteen kertaan, niin mä arvostan se aina ensiksi suomeksi, mutta sitten englanniksi, että nyt jos mä luen sen toisen kerran, niin mä voisin tehdä kas englanninkielisiä noista kirja-arvostelua sitten niistä kirjoista, jotka mä oon lukenut 2 kertaa. Silleen. Joo, tosiaan sit mä oon yrittänyt ihan kaikki mahdolliset unet laittaa ylös kans tohon mun vihkoon, mitä mä pidän tossa vieressä, mutta kun mä nukun, mut muutamia sieltä on niinku jäänyt niinku pois. Niinku esim. Tänään oli sellainen, että kun mä heräsin, niin mulle tuli ihan semmoinen kunnon, että vaan niinku semmoinen blackout, että mä en niinku oikeesti muistanut niinku, mut sit jo. Tuo on jännä juttu, että jotkut noita Ruutsiikkaisen biisit on semmosia. Mä oikeastaan tällä viikolla niin kuin nukkunutkaan silleen ilman mitään taustamusiikkia siinä. Että, ja mä oon huomannut sen, että mun omat unet on aika erikoisia kans. Että omat unet siis siinä mielessä, että niihin ei vaikuta mikään muu silleen siinä taustalle. Että silleen, mutta ylipäätänsä mä nyt oon vähän niin kuin yrittänyt ymmärtää näitä kaikkia muuttujia tossa jutussa. Sitten mulla on tässä pari kirjaa kanssa, just uusia kirjoja kanssa, just tosta selkounien näkemisestä myös, että se on kans semmonen aihe, johon mä oon ajatellut nyt tästä vähän tutustua ja silleen. Sitten mä viime viikon luin siinä lopussa, niin luin vähän, kun ei ollut mitään muita kirjoja, niin mä luin vähän Raamattua ja sit Buddhan opetuksia, mut nyt käytännössä tää on tää lämmin kausi tällainen, että ei ole ollenkaan optimaalinen tohon niinku meditaatioharjoitukseen, että ne on sieltä syksystä sieltä niinku tavallaan paras aika, just niinku tavallaan marraskuusta siihen tavallaan tammihelmi, maalis-huhti, ehkä huhtikuun alkuun tai johonkin siihen. Se on niin kuin paras niin kuin tavallaan lämpötilojen kannalta niin kuin täällä päin maailmaa, että se on vähän semmoista hommaa, että sitten kun tulee oikeasti lämmin, niin se ei ole kyllä niin kivaa, mutta ylipäätänsä niin, no nyt on jo melkein niin kuin. Tämä tulee ihan myös nämä videot tosiaan teille tässä, mutta ainakin melkein kuukauden silleen myöhässä, mutta että tavallaan ne videot, joita mä uppaan, niin ne on aina niinku tavallaan tehty just niinä päivinä yleensä, mutta nämä videot, niin tämä on vähän enemmän silleen, että te, niin nämä tulee niinku vähän myöhässä silleen. Mulla on tämmönen bufferi tässä. Mut joo, semmoista. Se on ollut kyllä ihan mielenkiintoista kaikki tää, mutta niin, mä oon vähän yrittänyt niin kuin ymmärtää sitä, että mikä nois niinku nois, kun toi on lähinnä tuo Truutsiikka, nyt ollut se artisti, jota mä oon niin kuin kuunnellut koko ajan, niin mä oon yrittänyt ymmärtää hirveästi, että mitä kaikkea. No nämä on oikeasti nämä asiat, joita tässä on tullut mieltä, tai mitä mä yritän ymmärtää, niin on tämmöisiä tosi, näihin on turha hakea mitään niinku ei tästä fyysisestä ympäristöstä. Mä en usko, että kukaan on kiinnostunut tämmöisestä, mutta mä oon niinku
En sitä tiedä, mutta... Mä oon yrittänyt niin tavallaan tajuta noista joistakin biiseistä just sitä, että minkä takia niissä, jos niitä kuuntelee, kun niinku nukkuu, niin ei niinku muista mitään unia. Kun taas sitten jotkut biisit on semmoisia, että niistä muistaa jotain. Ja musta tuntuu, että se liittyy jotenkin tota niihin, että mitä se tavallaan, niinku, mitä siinä on niitä tavallaan niitä ääniä, jotka niinku tavallaan herättää sut, ja miten siinä on niitä ääniä, jotka menee tavallaan niinku ohi. Että miten se on tavallaan niinku semmoinen, en mä tiedä, se on paljon eksperimentaalinen noiden juttujen kanssa. Mä jossain vaiheessa puhuin siitä, että mua ehkä kiinnostaisi musiikin tekeminen, mutta niin kuin mä sanoin, mä en oikein tiedä, niin kuin pystyks mä mun käsillä tekemään enää mun niin kuin jatkossa niin kuin pitää tollaista. Ja ylipäätänsä mä tykkään tuosta kirjoittamisesta kaikkeesta eniten, että nyt on silleen, että mä niinku yritän kerää kaikkea niinku tätä niinku, mä teen tämmöistä tietynlaista researchia, että on muuttunut ehkä vähän niinku semmoisesta vaan niinku, niin tää on muuttunut tämmöiseksi vähän niinku research saamiseksi ehkä. Mä yritän niin kuin tavallaan tajuta tätä kokonaisuutta tässä. Mut joo, mä en ole tästä niin kuin ajatellut, että mä niin kuin laajennan niin kuin tällä hetkellä niin kuin mihinkään muihin aiheisiin siinä mielessä. No, tää on se tavallaan se projekti, johon mä tässä niin kuin keskityn. Että tämähän on pelkästään niin kuin, tämä on niin kuin tämmöinen psyykkinen juttu nyt, kun mä oon saanut tuon mun fyysisen kehon niin kuin semmoiseen tosi hyvään kuntoon, niin se on jännä. Mä en ole niin kuin oikeasti, mä jotain kävelyitä tehnyt, mutta mä en ole niin kuin viimeisen puolen vuoden aikana enää harrastanut liikuntaa, kun en mä pysty, mutta mä oon edelleen oikeasti aika hyvässä kunnossa. Tosikin hyvässä kunnossa, että mut joo, sit mä tajusin tota, mä näin semmoisen unen, mistä mä sit jotenkin niinku rupesin tai huomasin sen, että tuossa mun oikeas jalas niin on käytännössä silleen, että kun se taipuu silleen tiettyyn kohtaan, niin semmoinen tietynlainen joku, en mä tiedä, onko se jänne vai mikä se on, mutta kun se menee siellä niinku tavallaan siellä polven tai siellä niinku sen takapuolella sitä jalkaa silleen niinku siellä, missä sen polven se niinku siellä takana, kun on se, niin jos siitä painaa ja sitten tavallaan niinku tavallaan vähän niinku painaa sille vähän niinku poljinta esimerkiksi, niin se niinku tavallaan se vähän niinku nuljahtaa siellä, se niinku tavallaan se jänne. Mä mietin sitä, että onko se poikki vai sitten, että onko se niinku, onko siellä joku semmoinen, kun se, että miltä se tuntui, kun mä joskus pitkä aikaa sitten, nyt mä en ole edes ajanut enää pyörällä ollenkaan, kun kävelytkin on niin hankalia ja nyt, että en tiedä, mitä tässä tulee oikein tapahtuu, mutta niin kuin se jänne tavallaan niin kuin se niin kuin nuljahtaa siellä, niin mä mietin sitä, että onko se poikki vai mitä siinä on, vai onko siinä niin kuin, onko se niinku jotenkin tavallaan, niinku, mitä siinä on käännös toisessa jalassa, ei tapahdu sitä samaa juttua. Mutta joo, tälleen kun mä oon tässä kotona, niin tää ei ole häirinyt mua ihan hirveästi. Mä oon pyrkinyt tohon, että mä syön kerran päivässä, että mun ei tarvii askeleet hirveästi tehdä. Ja sit mulla on toi purkki, mihin mä oon kussu just sen takia, että mun ei tarvi koko ajan ravata vessassa, ja sit saa säästää vähän vettäkin, niin ei tuu tuhlattua sitä niin paljon. Nyt kun on tää kesä, niin mä oon juonut vähän enemmän nesteitä, kun sit siinä jossain vaiheessa, niin kun oli se kylmä kausi, niin mä join tosi vähän niin kuin nesteitä kanssa, tai ehkä jotain 1,7 litraa ehkä päivässä aina. Välillä vähemmänkin, mutta sitten nyt niin kun on tämä lämmin kausi, niin mä oon sitten juonut enemmän niin kuin kans niin kuin vettä tai
tosta, minkä mä ostin sen suodattimen. Mutta joo, se mä olisin tavallaan tajunnut, että just niinku tavallaan noit, kun tommosen aivotoiminnan kannalta, niin just noit chiasiemenet ja sitten noin saksan pähkinät ja hampusiemenöljy ja varmaan myös oliiviöljy, mutta nyt mä oon käyttänyt lähinnä vaan hampusiemenöljyä. Niin mä tajun, että toi on semmonen aika hyvä kombinaatio silleen, niin jos haluaa boostaa vähän aivotoimintaansa. Sitten varmaan raakakaakaus on jotain, joka kans niinku edistää kans tuommoista aivotoimintaa jotenkin. Ja niin, ja sitten oli toi musta kuminaöljy. No se nyt loppui tossa muuta, mutta se huomasin, että mä oon aikaisemmin on ruohonjuurista ostanut semmoista tuotetta kuin kaakao voi, mutta se on niinku kovaa rasvaa, niin mulla on sitten jossain vaiheessa nyt se loppu, niin mä ajattelin, että seuraava kerran mä en osta kaakao voi, että mä ostan tuota musta kuminaöljyä sellaisen niinku isomman käytännössä pullon, se on oikein, se on vitun kallista, se maksaa 30, semmoinen 250 millilitraa, mutta se on, sillä oli oikeasti jotain aika vitun positiivista vaikutusta silleen, että se on siinä kanssa 3,3 ja 6 aika paljon. Se on hyvä, mutta sekin on siis, mikä se nyt sitten onkaan, en tiedä, mutta se on semmoista. Niin selleri on tullut kanssa nyt syötyä, sitä oli tossa, mutta Ylipäätänsä tota, mutta joo, tällä viikolla mä en tehnyt videoita, mä keskityin vaan niinku tavallaan näiden kirjojen lukemiseen, mitä mulla on ollut, ja vähän meditoimiseen, ja niin kuin sanoin, niin toi lämpötila on se, joka kusee sitä hommaa nyt tällä hetkellä aika paljon, mutta tota, ja sitten on visualisaatiojuttu, ja sitten nyt mä oon keskittynyt kanssa tohon kirjoittamiseen sitten aina siinä, kun mä oon syönyt. Sitten mä oon kerran päivässä, tänään mä syön 2 kertaa, koska mä kävin kävelemässä, mutta kun mä oon syönyt yleensä kerran päivässä, niin sitten mä oon siis samalla sitten kirjoittanut aina joku 3-4 sivua sille, aina sitten pitää vähän taukoa siinä, ja se on aika mukava lisäys tavallaan tähän rutiiniin. Mulla nyt on niin vitusti juttu, että jos mä voisin vaan tavallaan edistää sitä, mutta toisaalta se voi olla hyvä, että sitä on aina vähän niin kuin, se on, että jättää vähän niin kuin hautuun sen asian sillä, että joo, tämmöstä. Mut joo, tää on, mä oon nyt saanut ehkä jostain jutusta kiinni, mutta tää on ihan spekulatiivisella tasolla vielä. Mut mä olin niinku tavallaan ajatuksen se, että jos mä saisin, tai jos mä kirjoittaisin kirjan, niin mä haluaisin, että se olisi jotain tämmöistä niin kuin, tavallaan niin kuin tieteis, niin kuin spekulatiivista fiktiota tai semmoista niin kuin tieteiskirjallisuutta. Toihan on aika skifiä juttua, mitä mä selitin tuossa aikaisemmin. Niin mä mietin sitä, että miten mä sen kirjoittaisin, että olisiko se, että voiko mä vaan kirjoittaa,
periaatteessa se, mitä mä taas tällä hetkellä teen, niin tää on jo niin skifi, että mä voisin kirjoittaa vaan itsestäni. Ja se kuulostaisi niin kuin fiktiolta, tai se kuulostaisi sieltä, mitä tässä on käytännössä. Mutta täällä tämmöistä mä oon käytännössä. Mulla ei ole niin kuin tässä maailmassa mitään niin kuin semmoista tavallaan tehtävää, niin mä oon niin kuin tavallaan se kääntynyt niin kuin tonne niin kuin mun sisäänpäin ja löytänyt tämmöisiä kaikenlaisia juttuja sieltä. Jotain tämä Randy Alcorn kyllä jotenkin semmoinen outo kirjailija, että tämä saa musta esiin. Mä huomannut ylipäätänsä sen, että ne kirjailijat, joita lukee, niin joillakin ei ole mitään vaikutusta siihen sun omaan työhön, mutta sitten tämä on semmoinen, että tämä jotenkin auttaa, on auttanut mua hitosti niin kuin Mä kyllä hommaan tätä seuraavaksi ja varmaan Emmanuel Swedenborgin kirjoituksia voisi myös lukea vielä sen yhden semmoisen paksumman teoksen, mikä se on kirjoittanut, niin kyllä yritän hommaa tämän kirjoittamien kirjoja päätöksiä niin lisää, mä en tiedä, mitä muuta näitä käytännössä on, mutta jep. Eiköhän tää ollut sit sitä kautta niinku tavallaan tässä. Ai niin sit pitää sanoa se, että mä oon jotain videoita, mä oon tehnyt 4-3, mut sit no, niistä tulee niin iso niistä tiedostoista, että sitä on joutunut tiputtaa sitä bitrateä niin paljon, että mä oon miettinyt, että se laatu ei välttämättä ole niin. Suurimman osan mä oon tehnyt full HD sitten, mutta tosiaan paremmin mikin mä haluaisin tähän kameraan hommata, kyllä. Mutta joo, tää on tämmöstä, tää on aika pitkäaikainen juttu, mutta tämä projekti nyt on tässä etenemässä johonkin suuntaan ja toi fyysinen puoli ja sen kehittäminen, niin sillä ei ole niin kuin edes, mä en niin kuin enää mitään semmoista pysty tekemään, mutta kyllä tässä on vielä jotain tekin. Tässä on vielä jotain, joka mun pitää tavallaan tehdä, mutta katsotaan sitten, että mitä tästä seuraa. Ja sillä. Mutta kiitos, että katselitte.